Tänään menen nukkumaan ajoissa, vai menenkö? Tämä ilta on erilainen. Olet päättänyt mennä nukkumaan aikaisin. Katkonaiset yöt ovat historiaa. Mutta odota, puhelimesi loistaa vieressäsi. Yksi viimeinen video ei voi haitata, eihän? Selaat ja törmäät videoon. Top 10 faktaa kenguruista, joita et tiennyt tarvitsevasi. Et voi vastustaa. Miten muka kenguru liittyy yöuniin? Kello on 2.37 ja opit, että kenguruiden häntä on niiden 5. jalka. Hauskaa, mutta onko tämä todella välttämätöntä tietoa juuri nyt? Rullaat alas peiton alla, silmät tuskin pysyvät auki. Kengurufaktat ovat jännittäviä, mutta onko se hintansa arvoista huomenna? Aamuiset silmäpussit saattavat olla, mutta kuka voisi vastustaa taika-artikkeleita kuumottavassa yöhiljaisuudessa? Jos pidit videosta, muista tilata kanava, tykätä ja kertoa kommentteihin, mikä on 5. jalkasi, varsinkin kun päivä kääntyy yöhön.